Mestisseura Espoo Unitedin kausi ja mitä todennäköisimmin toiminta päättyy ensi keskiviikkona runkosarjaan. Iltalehti uutisoi perjantaina, että Unitedin pelaajat tähyävät paikkoja muualta ja osalle on tullut kysyntää myös liigasta. ILn mukaan Unitedin sisäisen maalipörssin ykkönen Aleksi Rutanen siirtyy ensi kaudeksi Jypin riveihin. 23-vuotias hyökkääjä on pelannut kuluneella kaudella 50 ottelua tehoin 15-17 yhtä kuin 32. Myös TPS naarasi puolestaan riveihinsä Unitedin 18-vuotiaan puolustajan Bernard Isiguson. Nuori kiekkolupaus pelasi kuluneella kaudella 34 ottelua tehopisteen 26 yhtä kuin 8. Suurin mielenkiinto Unitedin rosterista kiinnittyy kuitenkin superlupaus Jesse Ylöseen, joka voi saada kuulla nimensä jopa ensimmäisellä kierroksella tulevassa NHL:n varaustilaisuudessa. 48 peliin 14 maalia ja 27 tehopistettä iskenyt 18-vuotias hyökkääjä on neuvotellut ILn mukaan useamman liigaseuran kanssa. Lue tästä Iltalehden uutinen. NHL:n tulokset, taulukot ja uutiset löydät erikoissivulta.